Oi perhonno! Mun auto on kadonnut. No missä hemmetis? Jos mä en näe mun autoa... Paras on. Nyt tehdäänkin rikosilmoitus. Puhuitko sä edes Sepolle Lassen autoon? Perhonno! Ei. Niks-naks, henki pois. Hei, halo. Olis yksi kysymys. Halo? Sinne meni. Se oli myymälävaras. Halvemmaksi tulisi heittää sillalta alas. Älä nyt sinäkin enää sekaannut tähän. En. Tällä tavalla sun edellisessä työpaikassa toimittiin. Seppo, hei. Se reissu on jo sovittu. Muiden pervojen sekaan juhlimaan. Mitä? Loppuksi? No, ne on kaikki parhaat palat.